muiden Moi. Tänään perjantaina 3. marraskuuta lähti lausunnolle hallituksen esitysluonnos soten valinnanvapauslaiksi. Tähän asiaan liittyen ajattelin nyt puhua. Mä tiedän, että olette täynnä sotea, mutta olette myös valistuneita aikaanne seuraavia ihmisiä ja jaksatte tämän kuunnella. Aloitan kansalaiskirjeellä. Arvoisa kansanedustaja Zyskowicz, voisitteko julkisesti selvittää meille äänestäjille, mitä etua kokoomus ja sen johtohenkilöt saavat soten valinnanvapaudesta? Voisitte kerrankin kertoa kiertelemättä todellisen syyn, eli miten kokoomus, sen johto ja kansanedustajat hyötyvät tästä. Asiallinen kirje omalla nimellä ja asianomainen kirjoittaja ilmeisesti ihan oikeasti uskoo, että meillä on jotain omakohtaista hyötyä siitä, että asiakkaan valinnanvapaus laajenee. Miten tämä on mahdollista? No se on mahdollista siten, että meidän poliittiset kilpailijat, Kepukin, toivottavasti nyt paniikki on pikkasen hellittänyt, kun tuli parempi kalluppi, ja osa mediasta koko ajan tarkastelee tätä valinnanvapauden laajentumista sitä kautta, että siitä hyötyvät yksityiset lääkäriyritykset. Totta kai ne hyötyy, jos pärjäävät kilpailussa, mutta mikä ongelma se on, jos myös veronmaksaja ja potilas samalla hyötyy? Eli mun puolesta nämä pörriäiset, eli suuret, osin kansainväliset lääkärifirmat tai sote-alan firmat saa mennä vaikka konkurssiin, jos ei ne pärjää kilpailussa laadulla, saatavuudella ja kustannustehokkuudella. Eli ei meillä kokoomuslaisilla toimijoilla ole mitään henkilökohtaista etua, omakohtaista etua tässä haettavana. Kun tätä tarkastellaan tässä valossa, niin mä otan rinnastaisen esimerkin. Tänä päivänä Jyväskylässä Keski-Suomessa sairaanhoitopiiri rakennuttaa uutta sairaalaa, joka maksaa melkein 500 miljoonaa. No ei siitäkään kirjoiteta, että ajatelkaa, rakennusfirmat hyötyy, ajatelkaa, pääurakoitsija SRV hyötyy, jos se on osannut laskea oikein, ja sen SRVn pääomistaja on Ilpo Kokkila, joka on esimerkiksi Zyskowiczin hyvä tuttu, ja siellä on satoja aliurakoitsijoita, ja nekin hyötyy, jos ne on osannut laskea urakat oikein. Eikä niistä kirjoita, että nyt hyötyy sadat aliurakoitsijat, ja Rakennusliiton uusi toimitusjohtaja on kokoomuslainen entinen avustaja. Ei näin kirjoitella, vaan kirjoitellaan, että se on hyvä, että potilaat saa parempaa hoitoa uudessa sairaalassa ja että myös veronmaksajien kannalta toivottavasti se on järkevä investointi. Ja sotesta puheen ollen. Hei sinä Jan Andersson ja muu A-talkin väki. Miten te kehtasitte eilisessä torstain A-talkissa kertoa, että joo, että asiakassetelin piiriin tulee myös tietyt leikkaukset, ja sitten haastattelitte kirurgia, joka oli huolissaan, että päivystys eli lakisääteinen tehtävä sen takia kärsii. Mutta ette, siis ette laittaneet ruutuun, johon laitoitte nämä kohdat, ette laittaneet ruutuun tämän saman pykälän 3. momenttia, jossa nimenomaan sanotaan, että maakunta ei voi, siis ei voi asiakasseteliä ottaa käyttöön, jos se voi vaarantaa, siis voi vaarantaa maakunnan liikelaitoksen lakisääteisistä tehtävistä suoriutumisen, eli esimerkiksi päivystyksen. Miten te kehtasitte jättää tämän 3 momentin ottamatta esiin yhteydessä, vaikka se on aivan keskeinen oleellinen osa tätä pykälää, sen 1 momenttia ja sen 10-11 kohtaa, jotka mainitsitte? Että tällaista. No voittehan te sanoa, että niin, mutta jos ei ne noudata tätä lakia. No joo, sit voidaan mitä tahansa eduskunnan juttua sanoa, että turhaan täällä lakeja säädetään, jos ei niitä kuitenkaan noudateta. Ei muuta, tämä tällä kertaa. Kuka nähnyt maata?